Mutta minä luulen, että tämän sairaala-asiat ei ole nyt ihan reilassa noin niin. Kato vaan. Haloo? Onko teidän paha olo? Taitaa sillä vähän olla noin. What is this place? Kielillä. What the fuck? Täytyy olla todella pipi. Kuka te olette? Mitä miehiä? Missä minä olen? Apua, voi hyvänen aika, sitten päästäkää! Shut the fuck up! Te olette sairaalassa! Olkaa nyt ihan rauhassa vaan! Visi kaikki ovat täällä kalpeana, mitä kaikille neekereille on tapahtunut. Mille neekereille? Te olette Suomessa! Kyllä minä tiedän, missä minä olen. Don't ever never bullshit me. Minä tiedän, että minä olen keskellä Afrikkaa Zairessa. In the middle of nowhere. Kuulkaa nyt, hyvä mies, kattokaa nyt ulos. Te olette Suomessa! Näkyykö neekereitä? Ei paljon näy! Finland. Oh no.